Jonttu Fantti ja hänen ystävänsä. Alvarin syntymäpäiväjuna. Aina kun Alvarilla oli syntymäpäivä, Mikon huoneesta kuului itku ja valitus. Heppu on taas vuoden vanhempi ja reijät ja murtumat sen kuvaan lisääntyy. Voi hyvänen aika, mihin Heppu vielä joutuu. Hurja, miten tuo Alvari hermostuu aina ennen synttäreitään. Luulisi, että se olisi pikemminkin iloinen. Mut ei Alvari. Se on iloinen silloin, kun pitäisi olla surullinen ja taas päinvastoin. Tuliskohan Alvari iloiseksi, jos me hankittais sille synttärilahja? Mä en kestä tätä ulinaa enää yhtään pitempään. Alvari! Mikä? Etteks tajuu, et on julmaa keskeyttää eikä poika, kun tää on vaipunut itsessään. Nyt on sun synttäri. Ja me halutaan antaa sulle synttärilahja. Mitä muka? Mitä tahansa, jotta sä lakkaat valittamasta. Heppu haluu junan. Mitä? Se järjestyy. Sä voit leikkiä Mikon junalla. Ei. Heppu haluu oikein junan. Oikein junanko? Niin, Heppu on aina halunnut konduktööriksi. Juna lähtee, liput esiin. Mut me ei kyllä saada sulle oikeeta junaa mistään. Te lupasitte. Entäpäs jos ei? Silloin he pulvoo taas. Hyvä on. Me hankitaan sulle se juna. Mitä? Hankitaan se juna. Ihaks totta. Hyvä. Ajattelematonta sinun puoleltasi. Mistä sinä kokonaisen junan aiot löytää? Tiedän. Joskus mä innostun liikaa. Ihan kun täällä olisi vauhtipyörä. Kato vai. Aivan. Mut meidän on rakennettava se juna. Ja asema kans. Voi ei, minä en kyllä ryhdy tähän. Tämä oli teidän ideanne. Nyt Kiltti, auta. Auta nyt. Sä oot niin nokkela rakentaa kaikkea. Hei, please. No, hyvä on, mutta en rakenna kauan. Puoli tuntia saa riittää. Mut sehän on paljon se. Perusteellinen kun oli, Jonttu Fantti ei nukkunut koko yönä, vaan mietti ja suunnitteli ja rakensi. Tämä asema ei valmistu ikinä ajoissa. En käsitä, miksi annoin taas suostutella itseni tähän. Savupiippukin on vielä kesken. Sä et oo aloittanut matkustajavaunuukaan. Aloitan ihan kohta, kunhan te lakkaatte häiritsemästä minua. Mutta Jonttu Fantti ei antanut periksi. Seuraavana aamuna Alvari saisi kokea elämänsä suurimman yllätyksen. Mitä ihmettä siellä tapahtuu? Toihan kuulostaa junalta. Hyvää syntymäpäivää, Alvari. Katso, tässä se asema nyt on. Ja matkustajavaunu. Voi ihmettä. Sä halusit oikein junan ja se me tehtiin. Ja onkin niin oikein näköinen, että... Mikäs tää hassu vekotin on? Se on savupiippu. Kyllä Heppu savupiipun tuntee, mut mikä tuo hassu vekotin sen alla on? Diiselihän täällä. Mä oon veturi. Diiselikö? Ja mainio junaveturi oletkin. Joo, Heppu on varma, että tää on hienoin synttärilahja, minkä kukaan kuumavesipullo ikinä missään päin maailmaa koskaan on saanut. Heppu on ihan sanaton. Huuda vaan, että juna lähtee, matkaliput. Niin me lähdemme ajelulle uudella junalla. Se toimii. Juna tulee. Matkalippunne, olkaa hyvät. Hannuli, näytä sinä ensin. Muuten ette pääse kyytiin. Mut meillä ei ole lippuja. Olen pahoillani, mutta ilman lippua ette voi matkustaa. Mitä? Mehän tämän junan rakensimme. Vaikka olisitte rakentaneet koko maailman, junaan ette nouse ilman lippua. Vai niin? Mutta mistä niitä lippuja sitten saa? Lipputoimistosta. Mutta pitäkää kiirettä, juna lähtee kohta. Oho. Haloo? Halo?
Saisimmeko 2 lippua? Joo, mutta mihin saakka? Huoneen ympäri, kiitos. Niin. Jaha, 2 kiertoajelua. Onko varaus tehty? Varausko? Joo, nyt tästä on lähdettävä hakemaan varaustehoitajaa. Hohohoho. Mikä se sitten on? Minä? 2 kiertoajelua huoneen ympäri vai? Niin. Eka, toka vai leluluokkaa? Leluluokka sopii hyvin, kiitos. Aivan. Purukumipaikka vai ei purukumipaikka? Ikkuna vai käytävä paikka? Veturiin päin vai poispäin veturista? Istuma vai makuupaikat vai kenties vai seisomapaikat? Kiirettä nyt, tämä lähtee. Kuulen nyt. Kohta minä en halua matkustaa tuossa junassa ollenkaan. Tyytymätön matkustaja. Haen heti valitusvirkaijan. Hypätään kyytiin. Ette voi nousta junaa ilman lippuja, säännöt kieltävät sen. Vai hyvänen aika, nyt saa riittää. Mitä? Voi ei. Mitäs oikein teet? Otan pois sinun synttärilahjasi, koska sinä et ansaitse sitä. No, mitä Heppu nyt muka on tehnyt? Sinä olet ollut ilkeä ja karkea Niin, ja kerrassaan sietämätön. niin. Heppu yritti esittää rautatievirkamiesten osat kunnolla. Mut kun me ollaan rakennettu tätä lahjaa koko yö sulle, etkä sä Niin. päästä meitä edes kyytiin. Eiks me ikinä päästä lähtemään? Taidatte olla oikeassa. Ei kai ole mitään järkeä omistaa junaa, jos sille ei pääse matkustaa. Ei niin. Tässä, ottakaa nämä. 2 pullonkorkkia. Ei. 2 kultaista passia. Saatte matkustaa niitä ilmaiseksi milloin ikinä ja mihin ikinä haluatte. Hurraa! Voi Alvari, nyt teit viisaasti. Mikään ei ole liian hyvää Heppurin ystäville. Kiitos, Alvari. Kello 4 juna lelulaatikosta lähtee. Kaikki kyytiin. Saanko lippumme? Ja. Kultapassit. No johan nyt. No niin, diiseli täysi höyry päälle. Näkemiin, Alvari. Nyt sitä mennään. Näkemiin, Alvari. Näkemiin. Onpa kirkasta, tarvitsen aurinkolasin. Olipa aavemainen tunneli. Alvarin juna oli suuri menestys, kun se pihisi ja puhisi ja puhkui ympäri huonetta. Siitä vaan eteenpäin. Hei, Alvari! Hyvää matkaa. Tää on mun lempikohta. Alvarin juna oli niin suosittu, että hänen oli asennettava siihen lisävaunut Vilmaa ja Raksua varten. Vauhtia, diiseli! Älä vaan aja liian lujaa. Näkemiin kaikki, näkemiin.